Äärimmäisen loistava tervehdys täältä Phuketin lämmöstä. Tällä kertaa vuorossa on todella mielenkiintoinen ja harvinaislaatuinen haastattelu. Olen täällä Lipposen Markon luona käymässä. Ja nyt käydään vähän herran taustoja ja suunnitelmia tulevaisuudesta läpi. Tämmönen pikkuinen briefi tähän ennen kuin lähdetään haastattelua tekemään, että miten päädyin Thaimaan rannalle just tänne Markon kämpille jutustelemaan. Tosiaan, mun mummi laittoi mulle viestiä ennen kuin lähdin tälle reissulle, että käyhän saman kylän poikia moikkaamassa. Kohta käydään vähän tarkemmin Markon taustoja, että miten hän tänne päätyi, mutta siitä sain idean, vähän tutustuin Markon toimintaa ja mitä mies täällä ylipäänsä tekee. Laitoin Markolle viestiä, että onnistuisiko tämmönen tapaaminen, jutusteltais muun muassa sijoittamisesta, osakesijoittamisesta, asuntosijoittamisesta, koska semmoset aiheet kiinnostaa mua tosi paljon ja te olette kysynyt kameran toiselta puolelta, että voisitko kertoa tämmöisestä enemmän, mutta allekirjoittanut ei oikeastaan halua hirveästi sanoa siihen mitään, koska mulla ei mitään merittejä tähän hommaan ole, mutta nyt on sellainen mies kameraneissa, joka aiheesta tietää enemmän, joten päästetään Marko ääneen. Haluatko kertoa itsestäsi lyhyesti? Joo, tosiaan. Kuka oot? Mistä tuut? Marko Lipponen ja Murteesta varmaan kuulee, että Pohjois-Karjalan poikia siellä asustellut Valtimolla, Juuassa, Nurmeksessa. Kunnes sitten päätin hypätä vähän kauemmas ja muutin sitten, pakkasin kimpsut ja kampsut ja muutin Singaporeen. Ja siltä tieltä oikeastaan tässä Kaakkois-Aasiassa välillä mietin, että muuttaisiko takas Eurooppaa ja Espanjaa, mutta kyllä tämä Vantaa-Aasia on minun paikka ja nimenomaan tämä Thaimaa nyt, vaikka tästä nyt ei hirveän pitkä kokemus vielä ole. Toki täällä reissannut paljon, ajellut moottoripyörällä täällä ennenkin ristiin ja rastiin ja sillä tavalla tämä on tuttu paikka, mutta tälleen tämä niinku tuntuu kauhean kotosalta ja täällä on niinku rento meininki ja niinku homma toimii. Täällä lämmössä on hyvä olla. Kyllä joo, kyllä täällä niinku, aina sanon, että niinku mieluummin hikoilen kuin palelen, että aika lämmin. Onneksi pikkusen varjostaa tuo puu tässä, mutta varmaan jotain 3-4. Joku 3-4 ehkä on tällä hetkellä. Mutta joo, tosiaan taustasta sen verran mä oon nuorena tehnyt jos jonkunlaista, siis päiväkotiapulaisesta maatalouslomittajaan, siis kaikkea mahdollista ja mahdotonta. Hoitotyötä oon tehnyt sitten myös julkisella, pääasiassa yksityisellä sektorilla. Sitten myös johtanut hoitokotia ja sitten myöhemmin omistanut hoitokotia ja rakennuttanut hoivakiinteistöjä ja sitten jossain vaiheessa tilanne niin vaatinut, niin myynyt niitä kiinteistöjä pois ja jossain vaiheessa oli sitten pakko myyä myös nuo hoivayritykset pois. Eli se, että näitä eksittejä on tullut vähän niin kuin tahtomatta, että meillä tämä sote-pilotti ei oikein näyttänyt yksityisen yrittäjän näkökulmasta kauhean hyvältä, niin sitten päädyin tämmöiseen ratkaisuun. Mutta tosiaan sijoittajana olen ollut nyt vuodesta, ihan siis ensimmäiset sijoitukset tein 2006 ja 2007, pieniä rahastosijoituksia Seligsonin rahastoihin, Kivijalkapankin rahastoihin. 2009 sitten tapahtui herääminen tämän osakesäästämisen suhteen ja silloin ostin ensimmäiset osakkeeni ja taustatyönä oli sen verran, ostin konekreinssiä, kun kaveri oli siellä töissä, että siinä oli mun taustatutkimus ja siitä lähdettiin sitten ja jossain vaiheessa hyppäsin sitten myös asuntosijoittamiseen ihan samalla tavalla kuin osakesijoittamiseen, niin ensin ostin ensimmäisen sijoitusasunnon ja aloin sitten perehtymään aiheeseen ihan sama osakkeiden kanssa, niin ensin ostin noin 10 000 osakkeita siinä kuukausien saatossa ja sitten aloin niinku perehtyä, että mitäs tää nyt sitten tää homma on ja aiota osinkoja kiinni maksaa ja ennakonpidätys, miten se nyt tolleen ja sama homma myös asuntosijoittamisessa, että tavallaan se niinku minun tapa innostua asiasta on se, että mä pistän siihen ensin vähän omaa rahaa kiinni, niin mulla on niinku joku intressi lähtee sitä sitten tarkemmin tutkimaan ja siihen perehtymään. Ja tosiaan nyt on sijoitusasuntoja on kaiken kaikkiaan nyt
17 taitaa nyt olla päivän luku. Siinä on myös liikehuoneistoa ja mulla on vielä yksi hoitokoti omistuksessa, jota vuokraan siellä. Ja sitten on yksi yötä, kaksi yötä, kolmi yötä ja sitten tämmösiä villoja muutama. Joku kondokämppä tuossa kanssa. Ja sillä tavalla, kun puhutaan aina tästä taloudellisesta riippumattomuudesta ja passiivisesta tulosta, niin ei tämä kauhean passiivista tämä sijoittaminen ole, kun ajattelee, että minkälainen kuitenkin pyöritys noiden kämppiä, vaikka sitä miten koetat ulkoistaa. Sitten mä oon myös metsäsijoittaja, eli mulla on kaiken kaikkiaan sillä 140 hehtaaria on mettää. Meinasin jo liioitella. Heti piti palata ruotuun. Maan pinnalla. Joo, niin se, että kyllä siellä on eräskin hikilitra tullut valutettua niin raivaussahan kanssa kuin pottiputken kanssa, että istutettu on ja raivattu on ja tämä talipallo tässä, minkä täällä niinku talven aikana kerää, niin sitten kesällä koetetaan sulatella siellä niinku hyötyliikunnan merkeissä. Mutta kyllä se niinku työtä vaatii ja mikä on taas älyttömän hyvää, koska niinku se helposti tuntuu se ajatus siellä niinku oravan pyörässä kiireisenä, että jumalauta, kun olisi aikaa ja niinku voisi tehdä mitä huvittaa, mutta ei se niinku, kun on tottunut ikänsä tekemään asioita ja olemaan aktiivinen, niin ei se kattoon syleskely ei ole missään nimessä se, niinku se tavoite. Et se 2 viikkoa menee ehkä jollain tavalla, mutta sitten on jo pakko niinku keksiä jotain. 365 päivää on liikaa. Ei pysty. Mut sitten myös niinku sijoittajana niin on myös pienemmissä yrityksissä mukana. Eli mulla on ihan startuppeja, semmoisia kasvuyrityksiä, kaiken näköisiä. Monessa mukana, osassa isommalla panoksella, osassa pienemmällä panoksella. Ja sitten taas osassa on isompi työpanos täältä niinku etänä. Mulla on pääasiassa firmat on Suomessa ja Espanjassa. Eli se on enemmän tämmöistä passiivista omistamista, mutta se, että se mitä mä pystyn myös niinku firmoille tarjoamaan, niin on ne verkostot, mitä mä oon kasannut se pari vuotta niinku sen rahoituksen lisäksi. Ja totta kai se niinku, mä oon hyvin tämmönen niinku kantapään kautta kaiken opetellut, niin sillä tavalla ne jää ainakin muistiin, niin mä voin sitten myös jeesata monessa asiassa firmoja. Ja sitten kun mä katson, että se firma pärjää niin kuin ilman minua, mulla ei ole siinä enää niin kuin mitään paikkaa tavallaan. Se firma kantaa itse itsensä ja yrittäjät on niin kuin valmiita ottamaan sen kokonaan. Niin sitten mä poistun takavasemmalle. Eli tämmönen muodikas, trendikäs exit sitten siinä vaiheessa. Puutut peliin, jos on tarvetta, vai myyt sä kaikki osakkeet? Kyllä mä yleensä mä myyn mieluiten sille yrittäjälle ne osakkeet, että siinä vaiheessa niin he monesti se ei ole mielellään, koska he kuitenkin tekee sen päivittäisen työn siellä, niin sit se, että mun mielestä se ei ole kauhean reilu, jos mä roitun siinä mukana. Mä annan sen, mitä mulla on annettavaa ja firmojen ei tarvitse lähteä pankkiin hattukohdassa. Kyllä. Tai sitten mennään sinne yhdessä hattukohdassa. Riippuu firman koosta ja rahoitustarpeesta, mutta yleensä nämä mun sijoitukset on kuitenkin suht pieniä. Mennään 5 numeroissa, jossain ehkä 6 numeroissa summissa, mutta ei sen isompi kuin. Sanoit, että sulla on 17 asuntoa tällä hetkellä tai toimistoa, niin missä kaikkialla, missä maissa? Suomessa on suurin osa, sit löytyy Espanjasta ja täältä Thaimaasta. Singaporen hintataso on semmoinen, että minun sijoittajan päähän ei mahu millään se, että miten kämpästä maksat 1 000 000 ja pyydät sitä 3 tonnin vuokraa ja saat sen vielä joskus niinku puoletetuksen sijoituksesi, niin se ei mulle ole vielä auennut, niin Singaporen on jättänyt ihan sillä pois. Mulla on vielä sijoitusyhtiö on Singaporessa, vaikka nyt Thaimaassa asunkin. Eli 4 maassa operoidaan, tai kyllä joo. Operoitu. Kyllä joo, ja asuntoja on tosiaan 3 ja tosiaan se, että se ei onnistu, jos vuokralaisella paukahtaa siellä liesi tai jääkaappi, että mä lähden täältä sen vaihtamaan, vaan mulla on verkosto olemassa Suomessa,
ja mulla on sijoitusyhtiö siellä, jossa on sitten toimitusjohtaja, joka on myös osakkaana, ja hän sitten on myös niin kuin hän on nimenkirjoitusoikeus ja hän hoitaa tämän niin kuin sopimuspuolen aina siellä sitten, niin sillä tavalla hän on niin kuin mun oikea käsi siinä. Ja Espanjassa me on ulkoistanut tän ihan suomalaiselle firmalle, joka hoitaa A:sta Ö:hön kaikki. Eli se, että jos sinne tarvii jotain vaikka hankkia, niin ne ostaa ja sitten laittaa kuitin sitten sinne ja vähentelee vuokratuotoista ne. Täällä Thaimaassa itse asiassa myös on sen ulkoistanut silleen, että mulla on tuossa tämmönen sopimus, että he vuokraa ja hoitaa kaiken. Eli se, että he tilittää mulle tietyn tuoton kuussa, olipa siellä vuokralaisia tai ei. Mutta se, että se on siinä kondossa ainut sen kokoinen asunto, niin se on itse asiassa aika hyvin vuokrattuna. Ja mulla on sitten mahdollista käyttää sitä kuukauden verran itellä vuodessa, niin nyt siellä on mun vieraita Suomesta, niin 3 viikkoa nyt sitten asustelevat siellä, kun en mä nyt itse sinne lähde. Vaikka tuosta ehkä hienot maisemat onkin. Se ei oikeastaan näkyy tuosta. Näkyisi kulmalta. Joo. Ei nyt näytetä tälle videolle. Joo, sen verran salaperäisenä, mutta ei muuta kuin yhteyttä vaan, niin kyllä se vuokralle saa. Ja voi siellä sitten loikkoilla kylpyammeessa parvekkeella ja katsella. Voin jopa merinäköalan luvata, kun katsoo tarpeeksi kauan. Joo, löytyy varmasti. Kysytään hetki asuntosijoittamista. Milloin ostit ensimmäisen asunnon? Se oli koko lailla niitä samoja aikoja kuin ne ensimmäiset osakkeet. Et se oli vaan niinku, silloin vaan tuli, että nyt on saatava sijoitusasunto. Sitten menin niinku katsomaan paikallisen kiinteistön välittäjän, mitä sillä on. Yksiön halusin, ei ollut sopivia, ostin 2. Tämmönen niinku näennäinen tinkiminen siinä, että jotain pitäähän sitä nyt pyöristellä. Sit mulla oli 2 sijoituskämppää. Siinä vaiheessa joutui myös pankkiin turvautumaan. Mulla oli velkavippu käytössä niin kuin alusta lähtien. Ja mä en ole niin kuin sillä tavalla sitä velan ottamista en ole kaihtanut tässä niin kuin yrittäjäurallani. Et mulla on parhaillaan ollut, tai pahimmillaan oikeastaan, niin mulla on ollut yli 5 miljoonaa velkaa, jotka sitten on kaikki maksettu pois. Ja se, että velkavipu nykyään niin on hyvin maltillinen. Tosiaan, saanko nyt tähän lainata sitä Reino-laakkosta? Totta kai. Pohjois-Karjalan miehenä niin aina on pakko näitä laakkosia tuottaa. Kaikki tietää, tai todennäköisesti kaikki tietää tämän autoliikelaakkosen. Ympäri Suomea levittäytynyt, niin siellä yksi veljeksistä Reino, jonka elämän kerrasta tämän bongasi, niin hän sanoi, että aina pitää olla sen verran rahoa, että sopi maksella velät pois, lakkaa pankinjohtajan vittuilla. Niin tätä on pyrkinyt nyt noudattamaan viime vuodet, kun siihen nyt on ollut mahdollisuus. Sillä tavalla en niin kuin ole vetänyt övereksen vipun kanssa leikkimästä. Se on niin kuin tosi tehokas työkalu ja onhan se niin kuin järkevä, mutta se, että sen kanssa on oltava niin kuin pelisilmää. Et esimerkiksi osakkeisiin niin velkavivun kanssa en lähtisi niin kuin ainakaan tässä markkinatilanteessa. Sitten kunhan se paljon manattu ja ennustettu romahdus joskus tulee, niin ehkä sitten että en niin kuin, sillä tavalla en pelkää enkä niin kuin kahda sitä velan käyttöä, mutta se on oltava niin kuin sopivassa suhteessa sun riskinsietokykyyn ja sitten myös niin kuin vallitsevan markkinatilanteeseen, että ei sitä voi niin kuin ihan suinpäin. Kyllä jos niin kuin miettii, että Bitcoinia olisi vetänyt velaksi 20 000 kappalehinnalla, niin miljoonalla, niin vähän... Nyt tuntuisi. Vähän ahistaa. Osakkeet ja ensiasunto alkoi noin 2008-2007. Joo, siellä 2009 oli ne ekat osakesijoitukset, eli siitä niin tämä on niin kuin se 10-vuotisjuhla vuosi mulle. Ja sinänsä niin kuin hirmu hyvä aika oli aloittaa. Mulla kai niin kuin isoja pääomia ollut heti laittaa siihen, mutta se, että kun sanotaan aina, että se apina voittaa tikaheitolla nämä sijoitusneuvojat, niin tuossa nyt oli ihan sama mihin tauluun, että
tikkas opiskeli, että et. Esimerkkinä neste, jota ostin silloin 8 € hintaa ja nyt se on tällä hetkellä 92 ja mitä se on, niin hurjaa prosentteja noussut viimeisinä viikkoina. Kyllä joo, se on. Ja vuosina. Vuosina varsinkin, niin sillä tavalla se niinku huomaa, että se niinku, vaikka sanotaan, että se niinku buy and hold on niinku sillä tavalla, se ei enää toimi nykytilanteessa, mutta se, että kun aikanaan ostanut, niin mikäs niitä on holdaillessa sitten, että. Kyllä, eli hajautetaan aika vahvasti. On metsä, on asuntoja, on osakkeita ja tosiaan etänä tällä hetkellä toimit niin kuin käytännössä kokonaan. Joo, kyllä. Eli se, että kaikki menee netin yli. Et ei niin kuin tänä päivänä mitään tehdä sen nettiin. Et se, että kun kamalalla on sähköt poikki tai netti poikki, niin silloin se tietää vapaa päivää. Että sitten, ei paljon sijoituksia hoidella. No joo, kyllä ne 4G:n yli hoituu toki. Toki, mutta sitten on niinku syy se niinku siirtää, vaikka tarvii verottajalle soittaa, niin se voi siirtää seuraavan päivän. Kyllä. Eli puolensa ja puolensa, mutta hyvin se tänä päivänä sujuu myös etänä. Että ei tarvii enää olla itse paikalla ja nimeä kirjoittamassa. Kaiken voi niinku hoitaa digitaalisilla allekirjoituksilla ja näin. Olen ostanut asuntoja silleen, että mulla on toimitusjohtaja siellä kameran kanssa. Mä laitan WhatsAppilla kysymyksiä, katsotko sieltä ja täältä ja otatko siitä vielä kuvaa ja näin. Niin, silleen on tehty, että asuntokaupoilla niin jossain on paljon käynyt kaikenlaisia koutsauksia ja koulutuksia sijoittamisen ja tämmöistä tiimoilta, niin jossain neuvottiin, että kannattaa aina mennä tsekkiviikko tässä niinku puvun takia rintataskussa asuntonäytölle, että se näyttää, että sä varmasti niin sä ostat sen milloin vaan. Otetaan ylös. Kaikki ottaa nyt ylös siellä kameran toisella puolella. Suomessa ei taivaan hirveästi tsekkiviikko olla käytössä enää, mutta Singaporessa se on vielä ihan niin kuin tätä päivää. Kyllä. Siellä niin kuin 3 vuodessa, niin onkohan 2 käyttänyt. Tosin en ole asuntoja ostanut, mutta siis ihan vaan tarvinnut maksaa joku vuokraennakko tai joku äkkiä, niin sit vaan niin kuin ei se mulla siinä rintataskussa ole koko 3 vuotta ollut, mutta olen mä sitä kannellut mukana salkussa aina. Se on kun tarve tulee. Joo, kyllä. Eli noin 10 vuodessa 17 asuntoa olet hankkinut tai toimistoa tai mitä näitä ikinä onkaan, tiloja. Joo, no mutta sehän on aika hidasta, kun nykyään on niinku näitä tarinoita, että niitä hankitaan niinku kymmeniä ja kymmeniä, että niitä vivutetaan ja kyllä näin, mutta mulla on kuitenkin se, mä tietyllä tavalla aika pientä riskiä siedän tietyllä tavalla. Että mä en halua niinku vivuttaa niitä silleen, että mä oon jossain vaiheessa kusessa niiden kanssa. Kyllä. Että se ei oo niinku se ajatus. Et aina pitää suunnitelma olla. Niin, kyllä. Ja siis jossain vaiheessa mä myin nipun sijoitusasuntoja myös pois. Et kun mä muutin tänne, niin mä myin omissa nimissäni olevat sijoitusasunnot silloin pois. Mutta sitten se tavallaan se asuntosijoittaminen veti tietyllä tavalla takas puoleensa, niin sit mä sitten aloin tehdä sitä osakeyhtiömuotoisesti, koska mulla on sitä varten siellä firma olemassa, että sillä nyt voi tehdä ja toteuttaa itseään, kun aina sille päälle sattuu. Et mä oon pikkusen joskus liiankin impulsiivinen aina näissä käänteissäni, mutta tietty semmoinen niinku perusajatus siinä sijoittamisessa kuitenkin pysyy, että tietty niinku on nämä kuukausisäästöt, joihin mä en koske, ne menee joka markkinatilanteessa, joka kuukausi, mutta sitten on myös sitten tämmöinen pelisalkku, voisiko sitä nyt sanoa, missä mä nyt enemmän veivaan sitten niitä, mutta ei päiväkauppaa kuitenkaan, mutta se, että tämmöistä niin kuin vähän lyhyemmän aikavälin. Et niin kuin koetan hyötyä näistä kaiken maailman kohuista ja osinkojen irtoamisista ja tämmöisistä, että niin kuin se on sitä varten. Mutta se on myös sitä varten, että mun mielenterveys säilyy, että mulla on niin kuin mä koen itseni tärkeäksi, kun mä saan veivata niitä siellä. Kyllä. Tiedän, että siihen menee, joku varmaan miettii siellä heti, että kuluihin uppoo kaikki, mutta mutta siitä niinku tavallaan, että on tekemistä ja niinku on semmoinen tärkeä olo, niin kyllä siitä pikkusen kuluja myös maksaa. Kyllä tosiaan nyt ollaan Thaimaan rannalla
Kaverilla on ikää noin 40 vuotta. Tekemistä tarvitaan, nyt hoidetaan kaikki etänä. Pitää olla jotain mielen verukkeita, että täällä pysyy järki päässä. Mitä muuta tulee vapaa-ajalla esimerkiksi tehtyä muuta kuin etänä hoidettu ulkomaille asioita ja osakkeita seurailtua, kun ei kuitenkaan kaupankäyntikään ole päivittäistä? Se, että nämä kuitenkin niin kuin Suomen pörssi aukeaa, tämä nyt talviaika on kello 15, niin tavallaan se aamupäivä on siinä se, niin kuin, se että mitä mä en osaa nukkua pitkään. Se ei ole niin kuin minun juttu. Mutta sitten se, että vaikka nyt ei ulkoista habituksesta huomaa, mutta kyllä mä koitan harrastaa, liikkuu, käyn. Siis mulla on oltava niin kuin tietty semmoinen rytmi. Et aamulla mä menen salille 7, vaikka mä voisin mennä sinne 7:30 tai jotain, mutta mä pyrin olemaan sillä tasan 7. Tai nyrkkeellessä, niin se on aina se 9 aamulla. Et on niin kuin joku semmoinen kiinnekohta tavallaan, että on oltava tietyssä ajassa, niin kuin paikassa tiettyyn aikaan. Että sitä vaan niin kuin tarvii. Koska muutenhan täällä sä sovit jonkun tapaamisen jonkun kanssa, niin se on niin kuin ihan miten sattuu ja niin kuin ihan mihin aikaan sattuu. Että niin kuin aina miettii sitä, että eikä tässä ole niin kuin näinä vuosina nyt oppinut sitä, että ei tarvii olla niin minuutilleen. Mutta Suomessa kun on totuttu, että ollaan tasalta, niin siellä ollaan sitten 2 minuuttia vailla. No vähän kulttuurillisia eroja. Joo, siinä sitten. On se. Tai sitten vähintäänkin laittaa viesti, että sori mä myöhästi, ja toiset ihmettelivät, niin kuin mikä juttu, että mikä tuo nyt on, jos sä 10 minuuttia myöhässä. Se on vaan. Mutta nämä on näitä kauan vie tavallaan totuutella siihen, että ei tarvi olla niin minuutilla. Toki on mielenkiintoinen. Tosiaan Thaimaassa kello on 5 tuntia ennen Suomea, eli täällä Suomen pörssi aukeaa tosiaan vasta 3:00. Onko Suomen pörssi nyt se pörssi, missä eniten käyt kauppaa vai hyödynnätkö maailman muitakin pörssejä? Joo. Suomen pörssi on mulle sillä tavalla seuratuin, koska mä kaikista eniten suomalaisista firmoista tiedän ja mun on niin kuin sillä tavalla helpoin, jos mun pitäisi jotain tilinpäätösanalyysejä lukea hirveästi englanniksi, niin mä nukahtasin. Eli se, että mä sijoitan paljon myös jenkkeihin, mutta siellä tää niin kuin osta ja pidä on se mun juttu. Et kuitenkin se on illalla 9:30 maissa, kun se aukee, niin mä voin sen aloituksen siinä katsoa, mutta ei se niin kuin sotke mun yöunia. Ja olen yleensä laittanut toimeksiannot jo sisälle hyvissä ajoin, että se on nykyään hyvä, kun sen pystyy tekemään muulloinkin, kun pörssi on auki. Ja totta kai Singapore pörssi on kanssa, koska siellä on pisimmän aikaa ulkomailla viettänyt, niin sillä tavalla ne firmat on siellä tutuimpia ja tietää tavallaan, ymmärtää sen, niin kuin sen markkinan. Ja tavallaan osaa sitä suhteuttaa siihen niin kuin maan kokoon ja millä tavalla se niin kuin, miten se maa tavallaan, kun se on pieni, se kuitenkin se kasvaa, kehittyy ja niin kuin on omat haasteensa siinä, mutta myös omat tarpeensa, niin tavallaan niitä niin kuin koetan siellä sitten myös niin kuin navigoin niiden kanssa. Tavallaan mitä tutumpi markkina. Ruotsi on myös sitten, missä ruotsalaisia firmoja mulla on myös paljon, että oikeastaan ne on päämarkkinat. Suomi, jenkit, Singapore ja Ruotsi. Mutta on apina heittänyt muuallekin niitä tikkoja. Mutta ne on vaan niinku yksittäisiä. Ja se, että mä pyrin ostamaan firmaa sillä tavalla, että mä en niinku hirveästi trendeistä välitä. Okei, mä oon tehnyt jonkunlaisia hairahduksia myös siinä, että jotenkin tuntuu, nyt oli joku otsikko, että kannabisosakkeet on nyt kuuma juttu. No mun mielestä ne oli kuuma juttu. Että niin kuin jos sä nyt niitä alat ostaa, kun siellä on markkina on tavallaan jo vähän niin kuin jaettu ja siellä on tehty yrityskauppaa ja tavallaan ne suurimmat nousut on ehkä koettu. Sitä nyt en tiedä, mihin se maailma menee, mutta siis mun mielestä mulla ei ole niin kuin tarvetta olla sillä markkinalla mukana. Mä oon siellä joskus ollut parinkin ohteeseen, nauttinut jonkunlaista nousua ja hypännyt pois. En siis fyysisesti ole nauttinut noususta, kyllä, mutta osakesäästämisen näkökulmasta. Mutta joo, trendeistä en sen kummemmin perusta. Toki megatrendit. Se on niinku se, että maailma kuitenkin kehittyy ja väestö ikääntyy ja näin, niin kyllä mä niistä pyrin olemaan mukana. Et tavallaan niinku, kyllä se katse on kuitenkin siellä tulevaisuudessa oltava. Mutta tämmöisiä lyhyen aikavälin
trendejä, niin tota, niihin mä en yleensä hyppään hetken kyytiin ja äkkiä pois, että se on niinku... Pysyt ajan hermolla markkinatilanteeseen nähden niin kuin näissä tietyissä pörsseissä, missä nyt kauppaa käyt. Ja... Kyllä, et silleen niinku se itse se työntekohan ei vie hirveästi aikaa asettaa niitä osto- tai myyntitoimeksiantoja, mutta se, että sä perehdyt siihen, mitä ympärillä tapahtuu, niin se on ehkä se niinku kuitenkin. Ja sitten taas se, että niinku, kun sä teet jotain työksesi, niin kuin mä nyt teen tätä työkseni. Tää on mun niin kuin mä elätän itseni sijoittamisella. Mm. Niin totta kai mä haluan siinä kehittyä ja kasvaa ja tulla paremmaksi ja opiskella. Ja mä luen paljon. Mä koetan niin kuin joka päivä tunnin verran kehittää itseäni. Onko se sitten, että mä käyn salilla tai sitten tai nyrkkeilemässä. Tai onko se ihan vaan niin kuin, että mä istun kirjan kanssa tohon kahvikupin ääreen ja luen. Että se on niin kuin... Jotakin on aina niin kuin päivittäin tehtävä. Et ei kuitenkin se niin kuin semmoinen tavallaan se semmoinen kehittymisen tarve, niin se vaan on koko ajan, että ei semmoinen se ei ole niin kuin, vaikka pystyisi ihan hyvin niin kuin makaamaan päivät krapulassa tällä ja illat vetämään tuolla vanglalla sitten tai näin, mutta en mä koe sitä niin kuin, että sitä jaksaisi koko ajan tehdä. Hyvä siellä joskus käydä iltaelämässä. Mutta se pitäisi niinku ymmärtää aina niitä, jotka tulee kylään. En nyt tarkoita, että sä et ole vielä bangalle mua houkutellut tänä päivänä. Mutta vielä. Vielä. Mutta se, että kun täällä tosiaan elää sitä arkea, niin ei niinku, toista käy 2 viikkoa täällä rilluttelemassa, niin siihen ei voi niinku täyspainoisesti osallistua koko ajan. Että se on aina muistettava kuitenkin täällä. Että tosi paljon kuullut niitä surullisia tarinoita siitä, että kun on lähdetty ulkomaille ja ehkä asiat on ollut siellä vähän vinksallaan siellä kotosuomessa ja sitten ajatellaan, että kun mennään ulkomaille ja aurinko paistaa ja kaikki on halpaa, niin se jollain tavalla muuttuu, mutta ei se arki koettaa auringon alla myös. Ja sitten se, että aika monelle alkaa se viina maistuu, jos ei ole mitään muuta sisältöä. Varsinkin näissä turistikohteissa, me tosin me ollaan kamalalla tässä vähän niin kuin kauempana tuolta sykkeestä, koska ei tuolla niin kuin asumaan pystyisi ihan oikeasti, jos pitäisi jossain tuolla Patongilla tai jossain rannan lähellä asua, niin ei, että tämmöinen niin kuin järvenranta on tässä ihan kaikista paras, että sitä ei kuitenkaan ole tuonne merelle pari kilometriä. Eli tosiaan näissä turistikohteissa ja niiden läheisyydessä, niin ne bileet on käynnissä 24/7, eli sinne olisi niin kuin tosi helppo hypätä mukaan ja se varmasti vie mukanaan se bisse, kun ei täällä paljon maksa ja näin, mutta ei se taas niin kuin, jos se olisi pelkkä elämän sisältö, niin ei se. Et kyllä se, niin kuin, se on tultava sitten harrastusten kautta ja sitten myös niin kuin sen kautta, että sä niin kuin teet etänä niitä töitä. Et tosissaan välillä tavallaan ne kaipaa sitä, että oli tietyllä tavalla silleen niin kuin hirveän tarpeellinen. Ihmiset soitti aina niitä ongelmia ja piti aina niin kuin tehdä päätöksiä ja ratkoa asioita. Et sitä ei ole samoissa määrin kuin mitä eten oli. Mm. Mutta sitten myös se, että siellä hirmu helppo oli mennä semmoiseen niin kuin tiettyyn pieneen piiperrykseen. Tehdä jotain pieniä, suht merkityksettömiä asioita, jotka ei sitten itse asiassa suuressa kuvassa ihan hirveästi merkinnyt, mutta se, että sä tunsit itsestä tosi kiireinen ja tosi niinku, nyt on tehokasta. Mut sitten taas tavallaan, kun mä otin sen ensimmäisen aikalisän silloin muuten, me asuttiin 2 kuukautta jo Thaimaassa silloin, kun lähdettiin vaan fiilistelemään, että minkälaista on Aasiassa asuminen, niin Huahinissa joka ei ole taas kauhean bilemmestä. Siellä siis eläkeläisten keskellä omakotitalossa asusteltiin. Ja siellä tavallaan, niin kun sanotaan, että niin kun kaukaa näkee paremmin lähelle, niin siitä se, niin kun, siellä mulla tuli aha-elämyksiä siihen, että niin kun, mihin mä sitä aikaa käytän ja mikä niin kun on oikeasti sitä tärkeää, mitä se, niin kun se firma tarvii, minkälaista panosta. Se ei tarvitse sitä, että mä niitä päivittäisiä jotain pieniä arjen ongelmia ratkaisen, jotka voi ihan hyvin joku muu ratkaista, vaan ne on niissä isoissa linjoissa. Niin se oli tosi niin kuin hyvää aikaa. Et se, että oli hidas netti ja ei oikein
minnekään voinut mennä. No oli aika opettaa muksu uimaan ja tota, tämmösiä juttuja, mutta myös niinku näki tavallaan sen oman roolinsa siinä niinku yrittäjänä, että mitä se on ja mitä se pitäisi olla. Mutta tota, sitä on aika lailla muuttunut. Mä oon ollut semmoinen elämäntapa yrittäjä ihan tota, kakarasta lähtien. Mä sitä pohdin tässä joskus, että mä oon itse asiassa ollut aika yrittäjähenkinen aina, vaikka mä en oo sitä niinku tiedostanut. Mm. Mä jossain vaiheessa tein tota, hoitajan töitä ja siitä huolimatta sillä kaikella muulla ostin ja myin, niin tota, tienasin paremmin kuin mitä mun palkka oli. Niin tota, mä oon ollut itse asiassa aika yrittäjähenkinen. Mulla on ollut 2-7 firmaa Suomessa niin tota, viimeiset, ootas nyt, 14 vuotta, kun on niinku tämmönen virallinen meikäläinen tämmönen sarjayrittäjyys siellä kestänyt. Kyllä. Monessa oot mukana vieläkin Suomen päässä, vaikka vaikutat täällä Thaimaassa. Joo. Ootko muuten kauan asunut nyt Thaimaassa yhteensä? No, silleen viime vuonna säännöllisen epäsäännöllisesti, että tästä tuli kaupat käteltyä joskus kesällä ja tota, aluksi tää oli vaan tarkoitus, että tää olisi ehkä vaan sijoituskohde, tää missä nyt ollaan, mutta tota, sitten tää kuitenkin alkoi tuntua, että on tää nyt aika hieno nyt kohtattavaksi muille, niin tota. Mutta on tää siis, tää on myös vuokralla silloin, kun me itse ollaan tota, vaikka nyt joululoma-aikana, niin se oli vuokrattuna. Eli sillä tavalla siitä on myös niin kun, sen voi tietyllä tavalla laskea sijoituskohteeksi, koska se, että se joulun aika, se on tämmönen, täällä tämmönen peak season, eli tota, yleensä todennäköisesti sen takia, että venäläisillä on silloin omat joulunsa, niin tota, joulukuun puolivälistä tammikuun puoliväliin, niin silloin peak season ja tota, sen kun tätä pitää vuokrattuna, niin tämän talon kulut on sitten sillä katettu ihan hyvin koko vuodessa. Tota, se on jopa minun mielestä aika suolainen se, mitä tämmöisestä pyydetään, mutta ne tuli tota, silloin kun tämän ostin, niin tota, mä ostin tämän suoraan rakennuttajalta ja hänen kanssaan on tehnyt muutenkin nyt kauppoja, eli tavallaan se, niin kuin se välittäjän palkki on sieltä jäänyt välistä pois. Okay. Mutta hänellä myös, kun on sitten näitä asuntoja ja kaiken maailman projekteja joka paikassa, niin hän osasi mulle heti lyödä hinnat sitten, että tämmöisestä yleensä pyydetään tämmöstä, niin hän on siihen ammattilainen. Mä oon pyytänyt niitä hintoja ja kyllä. Tota, ainakin nyt ensimmäinen joulu niin näytti hyvältä. Että. Toki kun tässä nyt puhutaan kuitenkin niin kuin kodista, niin en mä vuokraa tätä nyt ihan kelle vaan, että kyllä tää niin kuin jonkunlainen tuttu on oltava. Että tota, muuten sitten kaikki muut loma-asunnot niin kuin ne saa olla, mutta tota, kun se, että kuitenkin kun tänne niin kuin haluaa jättää niitä henkilökohtaisia kamoja ja kuitenkin oot sitten panostanut muutenkin tähän kämppään, niin ei sitä sitten niin kuin millekään lomalaisporukalle jostain päin maailmaa, niin tota, se on aina, se jälki voi olla aika karmeita sen jälkeen, niin sillä tavalla tää on semmoinen vähän erikoisempi kohde, mutta tosiaan silloin kun tässä ei itse ole, niin silloin tää on kyllä vuokralla. No kyllä sen ymmärtää ihan täysin, että ei kenelle tahansa halua tämmöstä. On muuten aika hulppee villa tälleen niin kuin ohimenne vaan. Ei näytetä sen enempiä tästä, mutta tosiaan kun tänne pitäisi kuitenkin joskus todennäköisesti sitten palata myös sen vuokrakauden jälkeen, niin kyllä se on kiva palata niin kuin ehjään kämppään, missä ei turhia yllätyksiä odota. Ymmärtää kyllä ihan täysin. Näin on. Mites tota nyt, jos hetki vielä asunnoista puhutaan ja lähdetään sitten lähestymään tulevaisuuden suunnitelmia enemmän, niin miten päädyit niinku ostamaan asuntoja ulkomailta, etkä jäänyt vaan Suomeen? Se oli sillä tavalla aika luonnollinen jatkumo, kun sieltä lähti ensin itse. Eli se, että ei olisi tullut siinä vaiheessa mieleen, että ostaisin vaikka nyt Espanjasta kämppää, jos mä en siellä olisi niin kuin yhtään enempää esimerkiksi aikaani viettänyt. Koska se, että asuntokaupat mä teen tosi nopeasti, se ei, niin kuin,
väen en jää arpomaan. Mun työ on ollut tehdä ja on edelleenkin tehdä päätöksiä, niin mä pystyn tekemään päätöksiä tosi nopeasti. Onko ne kauhean analyyttisiä, sitä en tiedä. Monesti kuuntelen vaan niinku sitä omaa fiilistä, että miltä se nyt tuntuu. Mutta kyllä se, kun itse ulkomailla, niin se kynnys sijoittaa ulkomaille niin on myös. Ja sitten kun kuitenkin nämä niinku paikat, kun täällä näet sen, niin kuin tännekin esimerkiksi tulit, näit miten paljon tännekin niin kuin rakennetaan ja koko ajan tuohon niin kuin tietä levennetään ja tehdään alikulkukäytäviä ja kaiken näköistä niin kuin siihen panostetaan, niin vaikka jossain vaiheessa oli, että esimerkiksi Phuketti, niin tämä on jo niin kuin niin nähty ja tänne ei turisteja tule, mutta kyllä siellä vaan on koko lailla, kun tuonne lähet Patongin ruuhkaa, niin kyllä siellä on aika paljon sitä turistia, niin näihin on silleen suht turvallista sijoittaa. Totta kai niin kuin Thaimaasta löytyisi paljon niin kuin halvempiakin kohteita sijoittaa kuin mitä Phuket on, että tämä on varmaan niin kuin kalleinta Thaimaata, mutta sitten taas se, että kyllä täällä on melkoiset nuo turistivirratkin, et sillä tavalla. Ja en mä tiedä. Mä haluun aina haastetta ja se oikein. Mitenkä sitä paremmin saat haastetta, kun meet johonkin maahan, mit et osaa kieltä ja etkä tunne tarkkaan kulttuuria ja lähdet siellä niinku touhottamaan, niin siinä on haastetta. Et niinku en haasteita pelkää ja niistä nautu, niin kyllä niinku joka päivä saa päätään punoa, mutta en tiedä. Se on ihan mukavaa. Haasteita kohti ja hallittuja riskejä. Kyllä, nimenomaan. Mites nyt, jos mietitään tulevaisuuden suunnitelmia, näetkö, että voisit asua seuraavat 10 vuotta tässä samassa paikassa? Mitä haluaisit ehkä vielä lisää tehdä, kun nyt voisit ihan hyvin jäädä täysin eläkkeelle ja odottaa vaan osinkovirtaa? Mitä tulevaisuudelta? Mä voisin niin kuin tämänhetkisellä fiiliksellä sanoa, että voisin ihan hyvin, mutta kun mä sanoin, niin mä oon vähän impulsiivinen ja mä en tiedä yhtään, mitä mä ensi vuonna mieltä. Mulla nyt 5 vuotta on viisumi täällä nyt voimassa ja sen ajan mä nyt täällä oon vaikka väkisin. Se on ihan selkeä. Mutta Suomeen en oo kyllä menossa ihan heti takaisin, että en tiedä, eläkepäivät, jos joskus semmoset niinku, tai eläkeikä ihan oikein koettaa, niin ehkä sitten voi olla, että se alkaa vetämään jollain tavalla, mutta nyt niinku tuntuu todella kaukaiselta se ajatus, että muuttaisi sinne takaisin. Ja kyllä mun on niinku, jos mä oon ihan rehellinen, niin sanottava, että kyllä mä niinku, Suomeen sijoittaminen on nyt ollut jäissä jonkun aikaa, koska mä katson nuo vaalit ensin, että miten alkaa käymään. Sitten kun siellä aletaan niinku heitellä osinkoverojen nostoa ja varallisuusveroa ja kaiken näköistä, niin sen haluan katsoa ensin. Niinku, sillä tavalla mun mielestä se ei ole kauhean reilu, että niitä niinku veroja esimerkiksi multa nosteltais. Mä oon maksanut niitä ihan riittävästi siellä. Ja se, että miten paljon mä välillisesti, me oli parhaillaan 170 työntekijää, niin he on maksanut veroja ja yritykset on maksanut veroja ja näin. Niin sillä tavalla, jos se alkaa siellä näyttää, että siellä aletaan verottamaan liiaksi, niin sit mä varmaan sitten teen sitten omat ratkaisuni. Mutta Suomessa kaikista eniten mua nyt kiehtoo se metsä. Mä halusin sitä niin kuin lisää. Mä tavallaan on niin kuin jotenkin se, mä nyt ostin suvun metsät tuossa viime vuonna ja mä oon siellä nytten syksyllä kävin raivaamassa semmoisen tienpohjan esimerkiksi, minkä ukki on joskus 80-luvun lopussa viimeksi siellä jäniksille vienyt heiniä, niin jotenkin se semmoinen tietynlainen semmoinen rakkaus siihen Suomeen ja siihen maahan ja metsään, niin jotenkin se sieltä. Esimerkiksi metsästyksen mä oon aloittanut nyt tässä muutama vuosi takaperin. Että, wow. että sillä tavalla se, niin kuin, mitä meidän suku on tehnyt aina, metsästänyt ja metsähommia ja näin, niin mä oon tälleen vähän niin kuin myöhäisherännäinen, mutta näköjään se jossain vaiheessa tulee. Mutta metsä on semmoinen, mitä mä haluaisin hankkia lisää. Tosin arvostustasot on nyt aika korkealla. Et koska muualta ei ole hirveästi nyt tuottoja odotettavissa, niin se on sitten metsän hintoja nostellut myös.
Toki sielläkin on tulossa mahdollisesti isoja investointeja, että se, että tota, tavallaan nyt niin meiltä sieltä Pohjois-Karjalasta, periferiasta, tavallaan ne kuljetusmatkat on aika pitkiä. Että se, että jos Kuopioon saataisiin silleen investoinnit etenemään, että tota, puut voisi käsitellä siellä, niin tota, se vaan olisi entistä houkuttelevampaa, mutta nyt mitä katsoo, niin ne on pieniä palstoja hajallaan. Ei semmoiset kiinnosta. Mä tota, tykkäisin, että ne on siinä niin kuin kaikki lähellä ja mä pystyn itse pitämään ne hanskassa. Mä tiedän, että mulle kaikkeen ei riitä aika mitenkään, mutta se, että mitä enemmän siellä pystyy itse tekemään, niin se vaikuttaa siihen tuottoon heti. Et jos sä ulkoistat sen ja annat sen jonkun tehtäväksi, niin sinnepä se valuu se myös se tuotto. Et metsä on kuitenkin sieltä aika harvoin tulee sitä tuottoa. Et se on niin kuin vuosikymmeniä aina odoteltava. Niin siinä on myös niin kuin ajateltava jo sitten seuraavaa sukupolvea ja näin. Että mä toivoisin, että sitten jälkikasvu sitten jatkaa. Hän sitten myöhemmin, tai niin kuin siis aiemmin herää kuin tuota isänsä ja tuota, ottaa ne sitten haltuunsa jossain vaiheessa, että mä pääsen ainakin siitä hommasta eläkkeelle. Mut joo, metsä on semmonen, mikä kiehtoo. Et asunnot ei välttämättä, se on vähän liian kuuma ehkä se markkina siellä. Ja tota, sit mä myöskään voi enää sanoa, että mulla on hirveästi paikallistuntemusta, koska asunut monta vuotta pois ja kuitenkin Suomi koko ajan niin kuin kehittyy. Mietin, että sanonko tuon sanan, koska, mutta voihan kehittyä myös niin kuin, ehkä johonkin suuntaan. Niin, suunta kuin suunta, niin kehittymistähän se on. Niin tota, se on. Ja kyllähän meillä on siis Suomessa myös tota pörssissä, niin meillä on tosi laadukkaita firmoja, jotka myös toimii ja operoi kansainvälisesti, että sillä tavalla haluan myös olla niin kuin niissä mukana. Ja sillä tavalla se pysyy kartalla, että mitä kukakin touhuu. Esimerkiksi Nestehän nyt tota, tai ei ole nyt mikään siis, mä en nyt nestettä, se nyt vaan pomppaa tässä, en millään tavalla nyt sitä. Hurja nousia. Joo, mutta siis Singapore nyt investoi tosi rajusti. Mutta ei ole tosiaan sijoitussuositus missään nimessä. Et tota, vaikka siellä on... Aha, lehti tuli. Niin, vaikka siellä nyt on kovimmat hinta-arviot on siellä 115 eurossa, mutta tota... Kyllä mä olisin ja olen varovainen kuitenkin. Arvostustaso on koko lailla haasteellinen. Mut joo, ei sijoitusneuvoja. Ei mulle riitä siihen tota, natsat. Joo, me ei lähetä sijoitusneuvomaan tässä, mutta ainakin saatte vähän erilaista kuvaa, että miten Suomesta voidaan ponnistaa tänne ulkomaille ja mitä kaikki oikeasti pystyy tekemään. Sen takia Markon tarina mua erityisesti kiehtokin, kun lähihoitaja tausta. Käytännössä vähän niin kuin samalta puolelta itse fysioterapeutti kuitenkin, että miten kaveri on pystynyt nousemaan lähihoitajan työstä tämmöisiin sfääreihin, missä tällä hetkellä mennään. Tosi mielenkiintoinen tarina ja kaveri on oikeasti nuori vielä, että mihin aika vie, niin tiedä sitten. Kiitos. Se nyt on ainakin kohtelias. Mut mites tota, jos ei sijoittamista mietitä, niin onko mitään muita ajatuksia itsensä kehittämistä tai valmennusta tai mitä on ollut mielessä? Joo, siis tota, mulla on tämmönen niin kuin ajatus tässä virinnyt pikkuhiljaa, että mä haluaisin jonkunlaista talousvalmennusta. Jotenkin mä haluaisin myös hyödyntää sen, mihin mä oon niin kuin itse käyttänyt efforttia, että mä oon niin kuin juossut tota valmennuksissa ja maksanut niistä ja lukenut kirjoja ja siis käyttänyt lukemattomia tunteja aikaa siihen ja oppinut kantapään kautta niitä asioita, niin se, että mä voisin jollain tavalla sen hyödyntää. Onko se nyt sitten talousvalmennusta, voisinko mä puhua jossain koulussa. Mä oon jonkun verran tehnyt sitä, että mä oon esimerkiksi yrittäjille etänä tota, pitänyt tota, presentaatioita. Yleensä se liittyy kansainvälistymiseen, mutta siis ihan oikeasti niistä taloustaidoista lähtien, että niin kuin jokainen tavallaan tietää sen ne, niin kuin ne omat numerot, että minkä verran sitä rahaa tulee ja mihin se oikeasti menee, voisiko siitä jäädä jotain yli, jonka voisi ehkä mahdollisesti sijoittaa. Ja onpa se sitten niin kuin se päämäärä mikä tahansa, ulkomaan matka, moottoripyörä tai sitten vaikka
taloudellinen riippumattomuus, niin ihan kaikki siltä väliltä. Tai sitten se, että niinku on liian paljon rahaa, että ei tiedä mihinkä ne rahansa laittaisi ja sijoittaisi, niin se on myös semmoinen asia, minkä kanssa on joutunut oikeasti viettämään unettomia öitä. No ei nyt kuitenkaan, ei raha-asiat ole ikinä vielä mulle työunia, mutta siis mietityttää kuitenkin se, että niin kuin millä tavalla sä pystyt tavallaan puolustamaan sen, että sun niin kuin sijoitukset tuottaa ainakin sen inflaation verran, että ja se, että myöskään se niin kuin, ei se kulutaso ei kasva taas niin kuin liiaksi. Että se on oltava hanskassa, että sen takia niin kuin kuitenkin järki päässä, mutta se, että kuitenkin kun muistaa ne juurensa, että mä oon kuitenkin lapsuus oli köyhä ja nuorenakin vielä, niin vaikka mä aika hyvin itteni työllistin opiskeluaikana, tein kaikenlaista avustajan työtä ja muuta, mutta oon muun muassa joutunut turvautumaan toimeentulotukeen joskus. Oon hakenut EU-ruoka-apua joskus. Eli sillä tavalla ei niin kuin, en ole kultalusikka suussa syntynyt ja sitä kautta niin kuin helppo huudella, että niin kuin pumpulissa kasvanut ja pyöritelty koko ikänsä, vaan olen nähnyt myös sen puolen, että kun oikeasti on niin kuin mietittävä, että missä järjestyksessä ne laskut maksaa, että mihin on niin kuin varaa ja mikä on tärkein. Olen nähnyt sen myös yrittäjänä. Et joskus oli niin tiukka, että yrittäjänäkin aina kuvitella, että yrittäjät vaan niin kuin ne lapioi vaan niin kuin rahaa, että ne ei homehu. Mutta joskus oli aikoja, kun firma kasvaa nopeasti, niin se kassa käy joskus aika kuivissa. Niin joskus piti tehdä se, että maksoin itselleni palkan päivää ennen, että pystyin palauttamaan sen firman tilille ja maksamaan sille jollekin muulle palkan. Et se oli kunnia-asia mulle, että ikinä ei ollut palkka myöhässä ja kaikki sai palkkansa, että se oli niin kuin se oli tavallaan se minun osuus siitä meidän työsopimuksesta aina, että palkka on kuukauden viimeinen palkkipäivä tilillä ja näin se aina oli. Niin mutta joskus joutui tekemään noin ja miettimään sitten itse aina, että no mitähän tässä nyt sitten pärjää. Mutta sitten kun taas puolessa kuussa alkoi tulla taas firmaan päin rahaa, niin sitten sen pystyi taas sitten itselleen palkan maksamaan taas. Niin. Mutta semmoisiakin aikoja oli joskus. Ne opettaa tietyllä tavalla nöyryyttä kyllä ja silleen niin kuin ne ei silloin tuntunut mukavalta, mutta nyt taas niin kuin ajatellen niin elämän kokemusta mitä parhain. Oma tunto on puhdas kirjaimellisesti. Kyllä niin kuin vaikka nyt hoivayhtiöt on paljon ollut tapetilla, niin mulla on niin kuin sen suhteen on kyllä hyvä oma tunto, että sen ajan mitä niin kuin siinä oli mahdollista tehdä, huomaatko semmoinen pieni katkeruus tuolla taustalla loista, mä halusin olla hoivayrittäjä edelleen. Et se niin kuin sen takia. Se ei muuttaisi tätä mun kuvioa ulkomailla asumisesta ja tämmöisestä millään tavalla. Koska se oli niin kuin se homma oli, mä rakensin sen sillä tavalla, että mä pystyn lähtemään. Koska se otti aikaa, että mä löysin sopivat ihmiset sopiville paikoille ja silleen, että ne pystyi antamaan sen luottamuksen ja sen niin kuin vastuun siitä. Se oli ehkä helpointa, mutta se, että he uskaltaa ottaa sen vastuun, niin se otti aikaa. Et se ei ollut niin kuin tuosta noin, vaan nyt lähdetään ulkomaille. Mutta se oli niin kuin rakennettu jo ennen sitä päätöstä. Eli tietysti Suomessa nyt mun käsiä sitoo kilpailukielto, mutta se, että mä ihan tarkoituksella rajasin sen kilpailukielon koskemaan vaan Pohjoismaita. Eli se, että mulla on ollut neuvotteluja siitä, että josko jonkunlaisessa seniorirakentamisessa olisin mukana myös jatkossa, mutta saa nyt nähdä. Paljon puhutaan sitä, että esimerkiksi Espanjaan nyt on tutkimus käynnissä, tarvitsisiko aurinkorannikolle olla suomalainen hoivakoti, koska siellä on paljon suomalaisia eläkeläisiä, tosin niin on myös Taimaassa. Mutta se, että mistä löytyisi tavallaan se kipinä siihen lähteet vielä. Kyllä. Koska on jo niin, tosiaan näitä hoitokoteja oli 5 silloin parhaillaan ja niissä on kuitenkin melkoinen synnytyskipu, jos näin sanotaan. Että se on hyvin sitovaa siinä alussa, että se on 24-7 ja kaikki niin kuin sillä tavalla me niin kuin on seurannut nyt tuota keskustelua
mun nyt tekisi hirveästi. Mä en ole ikinä, mulla on semmoinen tapa, että Facebookin mä kirjoitan kommentin ja sitten mä deletoin sen. Mä en lähetä sitä. Mä oon tehnyt sitä ihan valtavasti viime aikoina. Koska se, että kun ihmiset, jotka ei hirveästi tiedä mitä, jolloin vaan tiettyjä käsityksiä, niin kertoo joistain asioista totuuksina, niin ei mun asia ole niitä korjata enää. Mä tosiaan tein työni ja urani sillä alalla nyt jo, ja se on nyt nähty, mutta ei koskaan tiedä mitä keksii. Että mulla on esimerkiksi tähän Taimaan firmaan, niin mulla olisi mahdollista hankkia toistakymmentä työlupaa ulkomaisille. Tähän sitten tiedä, jos mä laitan tänne Suomi-hoitokodin pystyyn ja en tuokkaan hoitajia Filippiineiltä, vaan tuonkin niitä Suomesta. Se olisi hienoa. Joo. Varmasti moni tarttuisi. Joo, älä hullua yllytä. Sitä ei koskaan tiedä, mitä tulevaisuudessa keksit. Sulla idea, rikas mielikuvitus tuntuu olevan, mitä Joo. tässä kuunnellut juttuja, mikä on rikkaus. Joo, kyllä se niin kuin yrittäjän silmi, kun maailmaa katsoo, niin löytää niitä tarpeita ja niihin lähtee sitten heti miettimään ratkaisuja. Se on vaan sitä, sille ei voi mitään, sitä vaan niin kuin koko ajan kelaa ja näin, mutta se on sitä yrittäjän tämmöistä maailmankatsomusta. Se on mahtava piirre. Tää loppuu vielä. Mistä sut Marko löytää, jos sun haluat ottaa esimerkiksi yhteyttä? Ihan kaikista helpoin markolipponen.com. Sieltä löytyy yhteystiedot ja siellä on vähän sitten mun taustasta ja kämpistä. Ja sitten itse asiassa, jos joku olisi hyvä päivittämään nettisivuja, niin ne on ihan oikeasti sen tarpeessa. Ne on vähän semmoiset äkkiä kyhätyt. Et esimerkiksi mun nimi on siellä C-llä kirjoitettuna siellä yläpalkissa, mutta se ei ole tarkoituksella niin kansainvälinen. Musta ei ole vielä tullut, mutta jos joku semmoinen hyvä ja halpa nettisivujen tekijä löytyisi, joka pystyisi hyvin niin kuin itse ohjautuvasti, että tekemään niitä sivuja, niin olisin täältähän mut löytää sitten että voi vaikka sitten katsoa täällä se layout ja muut sitten vaikka tässä sitten tässä samalla kyllä allas alueella. Joo. Mutta joo, tosiaan markolipponen.com, niin sieltä löytyy herra. Mä en voi kuin kiittää syvästi tästä haastattelusta. Kiitoksia. Päästit mut tänne villaasi. Kiittäkää Markoa kommenttiboksi, ottakaa yhteyttä, mikäli jotain ajatuksia heräs. Me jatketaan tästä. Se on moro. Moi.